I sentences in Finnish. I accepted her invitation. Hyväksyin hänen kutsunsa. I agree. Samaa mieltä. I agree with you. Olen samaa mieltä kanssasi. I admire his talent. Ihailen hänen lahjakkuuttaan. I agree with your opinion. Olen samaa mieltä mielipiteestäsi. I am a student. Olen opiskelija. I am going to study. Minä aion opiskella. I am interested in swimming. Olen kiinnostunut uinnista. I am just going for a walk. Menen vain kävelylle. I am feeling tired today. Tunnen itseni väsyneeksi tänään. I am glad to be with you. Olen iloinen voidessani olla kanssasi. I am not a teacher. En ole opettaja. I am sorry. Olen pahoillani. I am talking with my mother. Puhun äitini kanssa. I can run faster. Voin juosta nopeammin. I can sing well. Osaan laulaa hyvin. I can speak English. Minä osaan puhua englantia. I can swim. Osaan uida. I can't believe it. En voi uskoa sitä. I can't come. En voi tulla. I can't follow you. En voi seurata sinua. I can't agree with you, En voi olla samaa mieltä kanssasi. I can't remember his name. En muista hänen nimeään. I can't hear you. En kuule sinua. I can't see anything. En näe mitään. I didn't like it. En pitänyt siitä. I disagree with you. Olen eri mieltä kanssasi. I do not understand. En ymmärrä. Hei hei,